Mitä me höpistään? Höpistään nyt mitä on tässä viikonlopun viikonloppu. On pitkä viikonloppu jo. Joonalla menee aina vähän kovaa. Se on joo. No joo, meillähän meni se ahvenisto ihan lapaseen, niin siitä sunnuntaina sitten kun purettiin vähän jo varikolla autoa ja jätettiin laatikko paikalle ja sitten me Jonin kanssa käytiin nyppää laatikkokin irti silloin sunnuntai-ehtoosta vielä ja no sitten maanantaina, mitäs me maanantaina tehtiin? On pitkiä päiviä ollut taas tehtaan. Ei, maanantaina, itse asiassa maanantainahan me tehtiin toi perä jo melkein valmiiksi. Saatiin sinne kuntoon suhteellisen vähällä päästi, ettei meidän tarvinnut sitten lopuksi vaihtaa oikeastaan mitään. Takakelkkakaan ei vaihtunut, eli me saatiin se entrattua sieltä kuntoon ja Iri teki sinne Hardoksista vähän jytkymmät vielä kaikki kiinnikkeet ja kaikki ja sinne tuli uusi kova pultti sitten oikein 16 ja tähän muuta. Siinä sitten tsekkailtiin kaikkea ja vaihdettiin se Vetarin rättinivel ja ei mikä se oli, ei rättinivel vaan CV-nivel. CV-nivel. Niin vaihdettiin se sinne ja kuultiin tiistaina, että meillä on kaikki ok ja oltiin vähän niinku lyötiin autokärrylle ja kaikkea muuta, että lähdetään keskiviikkona Lapualle reenaamaan ja kyllähän me lähdettiinkin sinne sitten töiden päälle ja auto jurnutti ja helkkaristi, niin ei Iri saanut kuin yhden kierroksen vaan niinku testattua ja totesi, että ei sillä uskalla ajaa yhtään, niin sitten takaisin Ilmolaan ja ihmettelemään, niin meillä oli se, kun Santeri oli vaihtanut sen toisen kartaan ja loppupätkän, niin siinä oli ristikko hajalla ja se ei ollut sitä niin noteerannutkaan, niin vaihdettiin se vanha takaisin paikoille ja uusi CV-nivel siihen kiinni ja sitten vähän sitä testailtiin ja todettiin, että värinät hävisi täysin, niin ongelma ratkaistiin pienellä muutoksella, mutta harmittaa, ettei päässyt testaamaan Lapualle, että nyt meillä on taas testit tässä sitten niin kuin treenit alkaa 10, niin nähdään, että toimiiko se todellisuudessa, että jännät paikat taas. Toivotaan nyt, että se toimisi ja auto on nyt muuten tsekattu läpi, että joka ilta nyt oikeastaan tuossa sitten tusattiin. Eilen vielä, mitähän se oli 8 jälkeen pyörän suuntauksia ja pirua kyyttiä sitten varikkoon pystyttämään tänne, niin nyt on lauantai-aamu. Vähän on vielä märkää, mutta aurinko lämmittää sen verran paljon, kun täällä on joku 20 astetta tällä hetkellä, mutta tuntuu, että on paljon enemmän ja hiki vaan valuu, vaikka ei mitään tekiskään. Eikä tästä tule hyvä päivä. Ei pitäisi saada ainakaan vettä.
varuuksi nyt vaihdetaan vetari, että en nyt ainakaan jää siitä kiinni, kun meillä on parempi vetari, niin jätetään toi varalle ja laitetaan parempi paikalle. Joo, se viime videolla jo näkyi, siellä oli pätkä, missä se teki näin. Niin Siinä voi olla syy. Me ollaan vähän odotettu, että se menisi poikki, mutta ajatellaan nyt, kun nyt Iirillä kulkee nätisti ja näin pois, niin ei nyt, jätetään se viimeinenkin sulake pois, mahdollinen. Kato kohdistaa, kun se... Mutta kun... Suoraan se. Niin saa nuoruuden innossa rakkaat sitä saatana. Ormi lähellä. Aina samat miehet. Tuli 2 kertaa poikki. Ei, kyllä se on yleensä Jiri Sannen, kun on sormet ja kolvet ja kaikkea ne solot. Mulla on aina Mitäs Joni? No Jonilla on silmä. Pitäis olla koko ajan suojella. Tai mikä, ihan mikä tahansa. tahansa. Se on silmä. Se ottaa ruokaa näin, niin suolakurkusta lentää silmään myös. Se on jalapäin. Mä oon yllättynyt siitä, että ei oo tänään vielä sattunut mitään niin kovaa, että on kironnut. Koko tiimillä on ongelma kaikkien niinku jalkaan liittyvien asioiden kanssa. Jos niinku autosta pitää tulla ulos, niin sitten nilikaton solmus ja on niinku ei äiteltänsä perinnyt kaikki nuo nilikkaset. Joo, ja kuvaajalla on sama ongelma tässä tiimissä kuin mitä Heinosella, että ei pääse kunnolla kyykkyyn, tai jos pääsee, niin ei pääse ylään. Niin, sekin jotain saavutus, se on sekin. Oo, se vetardär. Siinä vähän reikästipussa. Joo, se Gardanaxil. Pitäisikö noita pultteja ottaa tästä vaikka? Joo. Mitään en mistään tiedä, mutta... Mä vitti ruveta vielä tankkaamaan. Tankataanko Joni vähän? Tankataan vähän reilumman puoloisesti. Tulee vähän yli. Joo. Jesse saa hurlata tuolla sitten. Kristus kun mekaanikkona on mukava olla, kun saa vetää viinaa vaan koko ajan. Vähän ruvata vetaria ja vetää viinaa, mitä tulee suoraan yläpuolelle. Niin, no ei tarvitse evää väräyttää, kun sitä vaan tulee. No tän takia me jaksetaan olla mekaanikkoina. Meillä on nytkin tuossa vähän 100 litraa viinaa, niin ei mitään hätää. Hirveä juoppo tää vehe ja me. Tää on kyllä hirveä juoppo. Nyt ei kuulu mitään kun taivaalla vaan tuli. Ei. Varo vaaraaruusteti Jeti. Täältä tulee meidän Jeti. Jeti saa krediittiä. Krediitti Jeti. Kaikki debitti on käytetty, niin nyt krediittiä. Joo, hei mulle on myönnetty luottokortti. Kuka luottotiedottomaan luottaa? Eikä ko... Mitäs Joni? Onko kiva olla mekaanikko? Aivan mahtavaa. Helppoa ja kiva. Mä en edes tunne näitä kavereita ja mä oon täällä autoa. Mulla ei oo kavereita. Ketä te ootte? Mutta sitten sen jälkeen, niin en mä tiedä, näyttää millä tavalla kaikki siinä pikkasen käyttää, että se lähtee uimaan. Kuljettaja kokous. Suorittaa ompelijan virtaa. Me käydään Irikas syömässä, niin tehdään vaihtokauppa. Nyt on lajittelu. Treeni treenattu. Auto toimi hyvin. Tokaan settiin oli hiukan rengaspaine hommia, niin oli vähän liukassa ajaa, mutta 3. päästiin taas rytmiin ja auto toimii hienosti ja kuski toimii, niin toivotaan nyt, että tällä kaavalla mennään koko päivän läpi. Nyt alkaa lajittelut. Pidetään peukkoja, että kaikki natsaa ja menee hyvin.
näillä eväillä, näillä tunteilla, näillä tuoksuilla. Ja seuraavana siellä sitten numero 47 Jiri Haapala, BMW 328 IQ. Ja sulla oli tietoja siellä vähän. No joo, siellä on M52 Pertta 28, eli 6-sylinterinen moottori aadettuna, 750 heppaa. Aika raikas peli tämäkin. Ilmalla Fighteri on auton nimessä sillä ilmoitettu. Ja komea on peli, mutta komean näköistä on ajoakin. Erittäin nätisti tulee kyllä tonne vallille ja Todella komeasti tuli meikäläisen silmän ainakin. nyt tuli niin paljon savua, että ei meinattu nähdä mitenkä ne noi viimeiset klipit tosta löytyy, mutta tuomarit sen varmasti näki tuolta tuomaritornista paremmin. Joo, eikä se kohta selviää kyse. Nyt haastetaan kärkipaikkaa. Kulma oli Määttävällä 29. Sieltä samat Haapalalle. Aika tasapisteisiin. Tyyli oli Määttävällä 24 ja Haapalalla myös 24. Tasapisteillä kärkipaikkaan kiinni. Seuraajille välitietona. Tässä on vähän ongelma ilmeisesti, ei Ylläsjärven ääni kuulu tällä hetkellä vielä normaalisti, niin yritetään korjata sitä parhaillaan. Jiri, sama putken toinen. Mikä fiilis? Aivan järjettömän hyvä. Auto toimii, kuski toimii. Elämäni ensimmäinen yli 80 pistettä lajitteluista. Nyt on hyvä fiilis. Nyt voi vaan nauttia koko päivä. Me tehtiin se. Vedät vielä paremmin toinen veto. Joo, Joo. Kovaa ja täysiä. täysin. Toimii! Mekaanikkona on kivaa. Tää on kiva aina. Kun mielipide ei muutu. Vieläkään. Mua ei lankisteta. Nää on ne elämän tuolla näet hommat. Ja joo, sitä jos pystymettästä tulisi, niin sitähän luulisi, että mitä liukkaampi rengas, niin sitä paremminhan se poikittain menee, mutta eihän se näin ole, ei ollenkaan. Haapala Jiri seuraavana numerolla 47 siellä radalla. Erittäin hyvin Nopeasti hakee syvältä löytyy. ykkösen ja kakkosen. Kuinka se kolmonen tuli hyvin? Miten menee valli? Erittäin läheltä ottaa valli. Aivan täysboksi siihen. Vitonen vähän jää ulos, valitettavasti. Kutonen, 7 meni savuverhon taakse meille piiloon. Viimeistä kurvia ei kunnolla nähty miten meni. Vitoselle joo. asti erittäin hyvä. Vitonen jäi vähän auki, mutta nelosella tässä vallilla etenkin, niin oikein komea niin yhtäjaksoinen kulma. Hyvä veto päällä siinä. Eli vallan komea suoritus. Katsotaanpa, siellä oli Haapalalla 84 alla. Ja sillä ollaan tällä hetkellä vitospaikalla. Katsotaanpa, linja sama 31. Paljonko kulma? Se oli 29 ekakiekalla. Saahanko parannusta tehtyä? Se tuo vitosklippi siitä kyllä rokottaa. Se on 32 kulmasta. Ja tyylistä 24 parannusta tulee Jiri Haapala 87 pistettä. Tässä vaiheessa lajittelu neloseksi. Kyllä. Siellä tullaan olemaan korkealla nyt lajitteluiden lopputuloksissa tolla vedolla. Joo, 87, niin siinä on oikeinkin hyvät iskuasetelmat. Joo, vetiin vähän vielä lujempaa. On hienoa sokeri.
kiva ja mukava. On. Nyt on. Tää on meidän päivä. Vihdoin ja viimein. Nyt tuntuu niin hyvältä, että auto toimii ja mä saan keskittyä omaan tekemiseen, niin tänään mennään. Päätyyn asti. Katsotaan kuka tulee vastaan kaavioon. Toivottavasti. No, pisteet on aika hyvät, että ei ensimmäisenä pitäisi Pöytis tai Koskiniemi olla. Joo, kunhan ei ole Juhani, kaikki on hyvin. Kunhan ei ole Juhani, kaikki on hyvin. Tänään on Hallen päivä. Halle menee lujaa. Halleluja! Herran numero vetoakseli. Teillä oli draamaa tänä aamulla, eli Jiri Haapala ja Ratopart. Kuulin vetoakselitarinoita, mutta kerro ihan omin sanoin, mitä tänään on tapahtunut. Eipä siinä pelattiin vaan varman päälle, kun oli vetari pikkasen banaanilla, niin vaihdettiin se varmuudeksi, ettei se tuolla kesken vedon sitten poikkasen. Niin saatiin nyt ajaa treenit puhtaasti ja sitten lajittelut puhtaasti. Niin joo, nyt on aika hyvä fiilis siitä. Ja se sijoitushan oli niin paljon kuin 5. ja sä oot tuossa 87 pisteen ryppäässä, eli Joo. teitä oli tasapisteessä siinä aika monta. Joo. Minkälaiset mietteet ylipäätänsä sijoituksesta? Tyydyttääkö tämän kauden muiden takkuiluiden jälkeen? No kyllä toi nyt maistuu sen verran hyvältä, että taas jaksaa ruuvata, jos jotakin tulee. Kyllä ylitettiin odotukset, että nyt vaan lähdetään ihan avoimin mielin kaavioon ja toivotaan, että auto toimii ja päästään näyttämään, kuinka kuski toimii. No kun kuski toimii, niin katsotaan kuka sieltä on tulossa vastaan. Sieltä tulee Jarkko Jylhä Korvolan Jussin laina Pemarilla vastaan. Eli kaikkia odotuksia vastaan tästä tuli Pemareitten välinen taistelu. Kuinka paljon sä lähdet antaa liidissä sitten, tai chaseissa tilaa Jarkolle, kun hän on laina-autolla, että lähdetkö niinku odottaa häneltä ajovirhettä vai odotatko, että pystyy ajamaan kuitenkin puhtaan suorituksen? Mä oon aika huono antamaan löyhää, että ensi alkuun viivalla mä ajattelen, että mä annan pikkusen kaulaa ja jätän rakoon, mutta jossain kohtaa sitten vinksahtaa pääsi ja lähdetään hakemaan sitä ovea makso mitä maksaa, että ei tänne nostelemaan tultu, että vetän täysiä, että kyllä se rattimies kun on, niin kyllä se auto kuin auto, niin kyllä se homma toimii, niin ei me lähdetä yhtään varmistelemaan ainakaan, että kyllä katsotaan kuinka pitkälle tänään emmeet riittää. Niin. Otetaan nyt sitten vielä ennustus siitä, että minkälainen lopputulos tänään sua tyydyttää. Jos kuski toimii ja auto toimii, niin kuinka pitkälle tämä voi mennä? No, olisi äärettömän hienoa ajaa Kaukosen Villen kanssa pronssista. Sen mä tiedän, että Juhat on siellä tappeleen kärjessä, niin katsotaan, olisi mahtavaa siihen ajaa pronssista. Mutta pala kerrallaan, ei lähdetä ahnehtimaan, että nyt nautitaan päivästä. Taisteluhuuto on annettu. Katsotaan, saatko mitä tilasit. Hei, tsemppiä ajoihin ja kiitos haastattelusta. Nyt lähdetään juokseen kuljettajakokoukseen, ettei tule 100 maksettavaksi. Juokse kovaa. Kyllä, kiitoksia. Ja pistetään taas vähän mainoskatkoa. Oi vittu. Oi vittu. Mitä tyttää? Onko se startti vai mikä se on? Startti luultavasti. Meneekö se tönäämään? No, joo.
tää vittu vehje? Sami äkkiä! Siis tuloo virrat päälle, mut... Ei kun tää lähtee käyntiin työntämällä, mutta kun tää ei puhu polkimella vittu oikein mitään. Lähtee käyntiin työntämällä. Joo. Paljonko meillä on... Väistä. Mitä vittua meillä on hei? 7,7 volttia. Akku tyhjä, laaturi paska. Ei oo Mersusta akku! Työntämään, eikö se lähe? Laturi on paska. Oi Jeesus. Kaapeleilla se saa käyntiin, mutta kun se ei pysy sitten käyntiin, kun laturi ei lataa. Ei kun selvästi lataa. Työntäkää nyt vielä käyntiin. Tätä ei hinnoita tätä. Työnnetään käyntiin. Katsotaan lataako. Pidä pää kylmänä. Mä tarjoan kaiken kun jatki, et se laulu. Pakki päällä. Ei siellä oo enää vittua. Onko täällä vaan? Törkkäistä meniä. Sille saanut kaapeleilla vänkärin. Ei kun sais nopeaa hiirtettyä jollakin tuohon, mutta eipä sitä varmaan niinku vänkärin penkille. Vänkärin penkille kaapeleilla. Niin. Mutta loppu aikaa. Niin loppu. Lähdekö hakee kaapeleita? Akkua? Joo. Ihan eri fiilis, kun moottori jylisee ja kumit laulaa ja savua ja yleisö pistää ääntä ja on menoa ja meininkiä. Ja nyt sitten! Perkele.
Startin veto päällä tänään. Niin. Miksi järjestävä tahokin ymmärtää? No niin, meidän leikki loppui sitten tähän. Elikkä siinä, onko siitä nyt sitten puolitoista kuukautta aikaa vai mitä siitä Kuopion kisasta, niin sen reissun jälkeen me huomattiin, että laturi ei lataa ja ostettiin uusi laturi. Ja se uusi laturi on nyt tässä ja tämän uuden laturin ansiosta niin meidän ensimmäinen top 16 kaavioveto Jylhän Jarkkoa vastaan loppui ennen kuin alkaskaan. Elikkä line-upissa Jiri oli menossa purnisboksiin, niin auto sammu, eikä lähtenyt startilla käyntiin. Ja lykkäämällä lähti käyntiin, mutta kävi todella huonosti ja sammu. Ja siitä sitten 5-minuuttinen päällä ja äkkiä selvittämään tänne, että mikä on ongelma. No ongelma oli semmonen loppujen lopuksi, kun saatiin sen verran sähköä tuohon autoon, että akku on täysin kuollut. Ja akkuhan on kuollut sen takia, kun laturi ei lataa. Elikkä meillä on jossain vaiheessa tossa nyt, varmaan tossa lajittelujen jälkeen, meillä on ollut auto virra päällä täällä aika kauan. Flektit on pyörinyt ja muuta, joka on ihan normaalia. Eikä siinäkään ole mitään, auto lähti käyntiin, starttasi normaalisti, mutta se kävi aikaansa tyhjäkäynti ja kaikki flektit päällä tuolla line-up-pionossa. Niin se söi akusta virrat pois ja se ei vaan yksinkertaisesti enää riittänyt vetoon. Että nyt lähdettiin sitten muuten niin mahtavasti menneen päivän jälkeen maitojunalla kotia ja kirous jatkuu, että ei me nyt oikeasti oltaisi voitu ajatella, että meiltä nyt taas laturi hajoaa. Tää on vieläkin, auto on ollut jo aika kauan aikaa tossa noin ja laturi on edelleen ihan tuli kuuma. Ei se auta. Tää on tämmöstä. Tää on paskaa niin kuin Huttusen Lauri sanoi. Ei voi mitään.